Tässä on yhden koon vaippakuori, jolla on säätönepit, jolla säädetään vaipan pituutta. Koska meidän vauvamme on pieni, säädetään ne pienimmälle. Nyt käytetään vaippakuoressa hamppuista taitettavaa imua. Taitetaan ja pujotetaan se kuiva liinan sisään. Imun voi taitella, varsinkin jos vauva on poika, niin kannattaa etupää taitella. Sitten nostetaan vauva vaipalle. Nostetaan etuosa ja tarra kiinni. Ja vaippapaketti on valmis. Ja vaippakuoressa on vuotosuojat, jotka estävät löysät kakat tulevasta vaatteille.